No se vitu. Se vaan blinkkas. No mä just te huvittavat. Mä just skopetin sitä pikku rääpälet sen jalois, ne vittu. Sit se vaan materialisoitu siihen. Se kuolee heti se vittu omaan. Jep. Niin se Seri sanoi, että mä siinä on kattanut vähän, että ottanut niitä salvoja ite pois. Mitä vittua? Kato ku paljon voksei tuolla. Ja mä huomasin kanssa, että se on ihan kuin sellainen vittu konvoi olis siellä. Miksi sitä on noin paljon tuolla? Vittu nyt ihan vitusti paskaa ton noin. Liukus sinne, kun sitä on penis cupcake. Niin liukuskin muuta. Kuuluu sen haulikon lataamisääni. Jos on, se puuttu sit vielä. Ja se pitäis vähän semmonen kuin, et se olisi vähän niinku kuva kuvalta. Menis. Ja menee Mitä? Mitä vittu tuo lentokone lentää ihan vitusti? Miten se laskeutuu tähän? Mitä? Okei. Mitä vittua? Bra, lol. Kärki! Mikä Jaasin on? Ydinkärki! Mä tein nyt Arttu ampui sitä päin, kun mä kuulin sen. Tulee selkeä se tankkiraja. Keskellä on se Jaasin on Ydinkärki! Mä kuulin vaan sillä lauseen puolessa välissä, että se aktivoi tossa. En mä edes huomannut mitä. Varsinkin sivus. Ei vittu, totta kai. Ei vittu. Ja taas tankki menee jonnekin. Mitä? No niin pojat. Mä lensin. Mitä vittu? Pistää emote ilmassa. Tää lentää kyllä mappi. Ei ehkä lennä. Mitä sä pompit? Tää on kuin joku vitu. Tää on. Mä kutsun sut tänne. Mitä? Ei kun joku kutsu. Mitä? Mitä Mitä vittua tossa tapahtuu? Mitä? Oikein kumis tehty vai? Aha. Aha, mä... Aha, napa on niin vittu. Selvä. Aha, meinasin kun tölkki. Mä kuolin tölkkiin. Aha, meinasin kun ottelkin, mä kuolin tölkkiin. Mulla tuli se 5 point chance, mä selvisin, mutta sit kun se hippas mä uudestaan, mä kuolin sen, kun jossain Skyrimissä joku satana vittu kivi osuu. Aha, mä meinasin kun ottelkin, mä kuolin. Ihan täysin sama lause, vittu. Ei vittu. Mäkin hukuu tän näin nyt. Joo, mäkin. Se on rääkäs tolleen. Räjähtää. Mitä
robotti ampui singlesse helpommin. Kohta nyt robotti ampumaan, mä räjähdän näin. Nimenomaan just ton takia. Vittu, mikä ajoitus. Missä se muka oli? Se on siellä ihan reunassa robotti. Vittu. Tollakin voi tehdä. Se näyttää, että mä vetin joku pää edellä hyppäsin, mä we are, sin vittu rotkoon.